Morjens. Vemtan kuivakaivot soveltuu kaikille lattiatyypeille. Omaa hyvää virtaama ja on helppoja puhdistaa. Kuivakaivoissa ei ole vesilukkoa, joten viemäröinti tehdään vesilukollisen kaivon kautta. Kuivakaivoiksi voidaan nimittää myös kaivoja, jotka on tulpattu tai varustettu erillisellä kaasutiivillä vesilukolla. Ja niiden edessä ei tarvitse olla vesilukollista kaivoa. Kaivoja on saatavana pysty- ja vaakamalleina ja kansivaihtoehtoja jalalle sopivasta trukkia kestävää. Joo, ja on muuten helppoja asentaa. Juu, totta. Käyttökohteita on muun muassa elintarviketeollisuuden tuotantotilat, keittiöt, sairaalat, uimahallit ja kylpylät ja monet muut kovaa kestoa vaativat kohteet. Jos ei vakiomallistosta löydy sopivaa, niin me räätälöidään sulle oma. Vemtaa sepältä se onnistuu.